Iltaa Jyväskylästä. On matkalla Oulusta Karjaalle ja niin kuin aina niin yövyn puolimatkassa ja tällä kertaa reitti menee Jyväskylän kautta. Lähdin vielä iltakävelylle, kun on niin nätti ilma. En tarkemmin tiedä mihin on menossa, mutta lähintä katua pitkin läksin tepsuttelemaan ja tää on vissiin Vainion katu. Kai tätä jonnekin pääsee ja sieltä sitten takaisin. Tuolla eessäpää ainakin on joku iso kuplahallin tapainen. Käynpä vaikka sitä katsomassa. Ja sitten jatkan matkaa vielä jonnekin muualle. Oikein kiva ilta. Ihan jo semmonen kesäinen lämpötila ja ennen kaikkea hyvälle tuoksuu tämä ilma. Mukavaa. Tuolta pitää Alikulun kautta mennä. Ei meillä Oulussa tuommoisia kuplahalleja ole, niin täytyy käydä katsomassa. Se on aika jännän näköinen. No joo, ei tuo nyt oikeastaan niin hieno oo, ainakaan tuo alareuna. Setämies ei tykkää siitä, että kakarat sotkee paikkoja tuolla tavalla. Joutasivat itse pesemään nuo pois. Ärrimurrin. Täältä tää on vielä roisimman näköinen. Varmaan toi on joku urheiluhalli. Tuolla on potkupallokenttä. Joo. Täytyy mennä vielä johonkin muualle. Tämä on sen verran ruman näköinen oikeasti, että pitää vielä päästä näkemään jotakin kivempaa. Hei vaan, tuollahan on polku. Menisinköhän mä tätä pitkin? Johonkin kumpareille tässä kiivetään. Joo, erikoinen. Tässä on asfaltti tässä polulla. Jotakin tyyppejä tuolla kumparella melisee. Siellä polkot, ei ne mua haittaa. Mihis nyt? Läpikulku kielletty. No ei sitten, ainakaan sinne. Jonkunnäköisen paikan läpihan tästäkin nyt mennään, mutta ei kerrota kellekään. Täältä kerrostalojen välistä vaan jonnekin. Rantapellon polku. Se kuulostaa lupaavalta. Tuollahan on Tuomiojärvi tuolla jossakin eessä päin. Kartasta katoin, että siellä olisi joku lintutorni tai lava tai joku sen tapainen. Mä menen katsomaan sitä.
Tässähän se lava on. Ei kovin kummonen, mutta täysin riittävä. Tästä näkee nyt tuonne järvelle. Kiikari, jos olisi mukana, niin voisi erottaakin tuolta jotain. Joku pörtsi tuossa lentelee. Tiira. Varmaan tuolla on kaloja. Tuolla on joku valkoinen möykkö. Se on varmaan joutsen. Tuossa lentää telekkä. En tiedä erottuuko kuvassa ollenkaan, mutta tämmöisiä siellä on. Joo. Ihan kiva. Nyt voisikin lähteä takaisin kämpille. Kohta on takaisin kämpillä. Harjua kohti tässä menossa ja täällä on kivan näköisiä taloja molemmin puolin kadun varrella. Semmonen rauhallisen oloinen alue. Eikä kuitenkaan mahdottoman matkan päässä ihan ydinkeskustasta. Jyväskylähän on kiva kaupunki. Mä olin armeijassa 80-luvulla Tikkakoskella ja silloin tietenkin iltalomilla tultiin Jyväskylään ja silloin jo opin tykkäämään tästä kaupungista. Kyllä täällä on aina kiva käydä. Tuollahan se Harjun torni näkyy eessäpäin ja tästä ei ole enää montakaan 100 metriä tuonne minun majapaikkaan. Airbnb-kämppähän se on ja siellä yövyn, huomenna jatkan sitten matkaa. Hyvää yötä!